Pojat. Tota noin. Tota noin pojat. No. Mä tajusin tässä just, että tota noin. Mä hommasin marketista näitä tota noin keissejä. Mä hommasin marketista avaimia. Mä ostin vääriä avaimia 10 kappaleen. Nyt tehdään sit silleen, että mä otan vitusti kaikkea paskaa. Mistä se tehtuu, kuka yks on? Pitäis varmaan, että mun mielestä tää alkaa botetti suoraan. Kyllä se tulee uusi tuupportti kuitenkin, koska nää otti vamma sinne, että noin 100%. Tos muuten hyvä toi nartti. Kuolemassa. Vittu vaikeet saada näitä. En mäkään saanut kertaa kapettua. Wow. Sano, meni. Tosiaanko mä kertaa kapettua? Mitäs se laati? Käppäin tällä ideen. Ai se on niinku, siinä on se toinen itse. Ei myöskään tuli se iini. Eikä mitään niinku. Tarvitsis vaan painaa nappia. Toista keissä. Ei oo sitä, ei ketään turkkaa. Yks pur pyro kurkka siin turkan takaa, vaan mitä pineä se juoksi karkkaa. Mä näin sieltä tuli vien modeli näkyviin aamuin pineä kerran, kun se lähti meitä. Se oli tää meikki. Mitähän ote? Mä sain kolmannesta. Oho, mikä on? Unusual Town. Mikä on? The Russian Arms Race Unusual Fire. Tää on heville, mutta on silti. Tästä tuli kolme itemiä tästä. Niin tuli, nate. Miksi kaikki muut saa unusual vai? No kun sä et unboxaa. Mä unboxan vittu kolme kertaa enemmän kuin nää et yhteensä. Mitä sä unboxasit nyt? Ihan vitusti vittu noit. Ihan vitusti. Mä unboxasin sekä niitä vitun normi. Niinku mä unboxin niitä. Meinaanko mä meinasin nyt unboxaa 30? No joo, no mä oon varmaan unboxannut jo vittu 30, en mä sano yhtä mitä. Ja sit Kyberi vetää 2 vittu 12. Vilsu vetää jollain yhkösel vittu yhden unu. No ei helppo yhtään. No ei, siis no, no miltä sit se sai? Mils Kyberi sai? Helppo ei varmaan, oliko siinä jossain viimeisessä. Ihan loppuun. Se on vaikka. Mä oon ihan vittusti enemmän. Se olis ostanut niillä avaimilla unohdin, että tulee tuntuu. Tää on kyllä aika vitun tuntuu. Niin määrä. No mistä minä tiedän saan? Toi, tää on vielä vähän ii, eikö meidän? Tää on ne vitu vähän ii. Eikö vitu tulee ii, me lämme sitten. Come on, mikä. Mikäs me joku lentävä pyro tulee? Kyllä minä sitä mieltä tässä näin. Voi olla. Mun muksta ihan kaikki paskat täältä. Paukunkas pystyy. No mitä vittuu, miksi sä vittu voisit lentää sen kanssa, mutta tekin oppi? Tää on mennään spawnin. Mä oon nyt spawnin tota. Mikä? No sit vika. Infernal Remar. Warpoint case. Mitä nää vieläkään ketään? Poja! Voitko sä toisen? Joo, mä unistoon tänne. Tuliko toinen unutaan? Ei oo tullut, tää on. Häh? Tää on Unusual Pintti, kuulkaas. Note. Tää on Unusual Pintti. Note. Niin? Kerro. Anna mulle jotain. Niin? Mä oon hyvin surullinen. Kaikki muut on vittu unboxannut jotain. Voit sinä tehdä sen. Katsotaan sitten. Tee vaas. Siis kymmenestä. Kymmenestä. Tuli 2. Tätä pyroottis. Tää näyttää sinänsä niinku tosi hyvä. Mä saan noin saa varmaan ratkin takaisin. Vai mikään vain. Se oli joku, näytti field testeriltä. Ja sit siinä oli cool. Ei se sinänsä mikään guard tier, mutta niinku silti. Siinä on mahdollisuus, että se menee kaikki ja se siihen. Se on näin. Tuhti. Missäs vitussa ne?
Miks mulla oli paska tuossa? Tossa. Noni, siitä jatketaan. No, joo, field tester. Tää pomma. Tää on ihan vittu. Niin joo. Nyt on kyllä hyvä. Nyt tulee pyro. Me hakee se krate. Ei. Täh. Ei, se on niin kihu pyro, mutta vittu me pyro oli kritiikki se huija. Mä tein kyllä silleen, että noi itemit, jotka näyttää jotenkin tutulta, mä vaan skippaan. Silleen ei pystyä päämään tosta kohtalla. Tuolla oli joku banaani, kun tuolla vitu viemärissä antoi mulla banaani ja lähti mennä. Se oli vihu. Tää pyro jahtaa mua, tää on niitä laukua apu. Vittu, kuka ei tuu meijää laukua? Mitä paskaa? Mä oon tehnyt vittu. Tää on ihan apua. Mä oon tehnyt pian tunnin odottaa. Vittu yhden. Meikä levi. Siellä oli tullut pyro ja huutis hakemaan. Olisko tän tullut? Siinä oli mun mielestä. Halo? Loppukulmastakin. Joo. Mitäs täällä tapahtuu? Tää on päät kasaan. Täällä on puksataan vähän unuja. Onko? Onko? Mate. Kevyä skipperi on, eiku mitä vittu. Skipperi ja Mate on molemmat. Alun kaks unu. Mut mä, onks Mate on vittu 10 laatikon. Mate. Mitä? Mitä? Avas kuitenkin kaks unu. Joo, joo. Elsuki on avannu unu. Mä en avannu mitään. Mate avas kaks unu. Wow. Niin. Mä en avannu mitään. Oliko hyvin? Kunnu paintti ja tää on iso heavy paintti. Kyllä mitä sä oot vaan? Jäinen muna. Se on valmiiksi. Mitä jopa? Ei mitä vittu, tulkaa nyt vittu tääl saatana. Musta tuntuu, että tää on kehitty vähän addiktioksi. Cap Intel. Yes, Cap Intel. Se on muutis niitä lintelle, okei. Okay. Mistä olen? Hei. Halo. Miten sä extingu saat misiä tällä rakettina tullut? Hyppäät niitten vieressä. Pidä hauskaa sen tehtävän kanssa. Nate, oliks ne hyviineen? Kunnot mitä sä vastaat? Ihan se miauko. Joku pyrö sai mut vahingossa. Kyllä mä voin sanoa, että mä laukesin. Voinko mäkin saada jotain? Mä uskallan enää avaa mitään. Mä avannu ihan pitusti liikaa, en mä sano mitään. Jos mä nyt avaan toiset 10, niin mä en kuitenkaan saa mitään. Tää on lokkaista vielä pystyt. Vittu saatana. Tästä munkin voittaa liikaa. Kato pyrö! Mene sinne laatikolle vammane! Älä kattel siellä, mua voi vittu! Nyt se tulee saada heittää mua vittu!